No niin, huomenta. Tähän ollaan jäällä ja jättäpä sinne paikalle tuoli. Laitetaan tuot pilikki. Laitetaan sitten sitä pikkuhiljaa pilikki. No niin, nyt minä olen tässä perillä. Tää vähän tästä aaton sisältä, kun otanko tuuleksii tuossa sen verran, niin kuiten niin ottaako ei oo mitään tuulen suojia tässä, niin se tuul sen verran, että kuuluu mitään, saatana. Nyt on alkanut. Nyt on alkanut tuo lumi lähtemään sen verran jieltä, että nyt alkaa. Nyt ruppee valo olemaan. Nyt ruppee kalasoamaan kunnolla valloa tuonne jää alle. Tuollekin tuo rannan sijaitu, niin se palo ruppee kalaa syömään. Nythän se pitää se iso ahven ruveta tiellä ottamaan. Mitä nuo vanhan liiton miehet on sanonut, niin heti kun se saa sitä vallo, niin se on just näiltä paikkeilta alueelta, mistä ne on niitä isoja ahvenia repinyt silloin aika paljon. Joo, syöttikalat on otettu ja otto-onget on tuolla jo. Otto-onget on tuolla. Yhdestä on lippu kyllä valahtanut sen verran alas, että ei siinä kalaa ole, mutta käy kahtamassa mitä se on, onko se käynyt vetäisemmässä tai jotain. Tätä kukkoahventahan saas niin paljon kuin tätä ottais vaan. Lirppejä on tullut. Näitä lirppejä kyllä tulee, mutta ei ole tullut isompia. Menee vapauteen. Ettekö te osaa kotiin? Menepä kotiin ja lähetä kaverille terveisiä. Mene. No mene nyt. Sinnehän lähti. Zoomataan perään. Nyt tuli iso. Sieltä tuli vähän isompi ahvi. Tuli tähän vähän keskemmälle. Aika keskemmälle, niin nyt tästäpä haravoidaan sitten, jos löytyisi enemmän näitä isoja. Nyt tuli toinen. Joo. Tuosta taittaa sitten nuo isommat. Isommat ahvenet, mitä on tuossa, niin paistokaloisia. Ja paistellaan ne. Siellä on sitten vähän pienempää nyt. Siinä on särkkejä. Vähän kaikenlaista. Mietä te uudelleen tuohon, niin ensimmäinen heti, mikä tuli tuosta, niin perkeli. Tuon kokoinen. Joo, siinä on nyt paistikaa. Ja suunnilleen tiedän tässä tämän alueen, että mistä sitä suottaisi.